noista avustuksista sitten, niin tähän kyllä myöskin ihan museovirasta-avustusta noihin sisäpuolisiin juttuihin, kun tulee noiden lattioiden osalta ja tämmöisiä niin kuin, kyllä voisi lähteä hakemaan tosiaan. Joo. Ja mä lienee inventoitu, eli kyllä täällä käynyt tutkija joku joskus, rakennustutkija tai museon puolella. Joo. Että kannattaisi käyttää jampaa kumpaa venereissulla kahtomassa. Joo. Kun ne henkilöt uusiutuu, niin siellä on silleen onko se ELY-keskuksella vai museovirastossa? Museolla, mutta se museon puoli tietysti on joskus aika niin kuin jäykkiä ihmisiä. ELYn puolella on silleen rennompi touhu. Joo. Tunnetko sinä tätä Pohjois-Savon ELY-keskuksen porukkaa? Tunsin, mutta kun ne on vaihtunut jo siitä, kun on viimeksi niiden kanssa ollut taas tekemisissä. Joo. No voisitko sä olla mukana tässä sitten meidän tässä hankkeessa niin kuin siinä hakujen rakentamisessa? Ja... Juu, ei mitään. Ihan normaali homma. Tämähän kannattaa tietysti, kun tämmöinen tilanne, niin mahdollisimman pitkälle aikavälille nämä korjaukset silleen, että ei kertarysäyksenä ja joku kattokin ottaa tietysti yksi ja vuosi vuodelta hakee eteenpäin niitä avustuksia, niin silleen saa parhaan avustusmääränkin, kun ette kerralla yrittää. Niin. Ja niin aina alueita ja sitä voi tulevaisuudessa jatkaa niitä. Ja nehän ei sido teitä millään tavalla, mutta kun sanotaan henkisesti, että on saanut niin sanotusti valtion rahaa niihin korjauksiin. Ja ei tule sanoja allekirjoituksia, että myös niin kuin mitään omistusoikeuksia johonkin suuntaan. Ja nykyään käy niin päin, että jos on ollutkin tämmöisiä, niin niitä on purettu. Just. Ei ole enää kuin ihan nämä museorakennukset. Joo. Että ei tarvitse avata kesäkahvilaa ja ottaa turistikierroksia vastaan. Ei. Sehän on 70-luvun lopussa pahimmillaan ollut tietysti aika jäykkää siellä. Siis tässä oli semmoinen vanhempi puuhamies, joka aikoinaan oli tässä niin kuin nokkamiehenä, niin hänellä oli kyllä semmoinen käsitys, että just jo niin kuin se orjuuttaa se tukien hakeminen. Se sitten. oli semmoista, mutta ei se enää ole. Nyt hänen luopuu tosiaan kaikista museovirasto-omistuksista ja Metsähallitus alkanut omistaa monia, jopa linnoja. Tämä niin kuin muuttuu tää ihan kokonaan tällä hetkellä. Joo. Ajatusmalli. Ja että käyttöä pitäisi saada kaikille. Niin just. No meilläkään ei tietenkään ole niin kuin tarkoitus muuttaa tätä mitenkään. Mutta että just tuo niin kuin katon uusimisessa, niin sitähän se on ehtona, että se on se tiilikate jatkossakin. Tiilikatto ja tietysti niitä muita katteitakin siihen voi käyttää, mutta varsinkin ELY-keskuksen puolella niin se on pikkusen väljempi se tulkinta, mutta näin lähtökohtaisesti sitä vanhaa kattotyyppiä. Mutta meidän nyt kannattaisi ehkä sitten ensimmäiseksi tämän talon tiilikate uusia. Juu. Ja sitten olisi seuraavan vuoden projekti tuo peltikaton maalaaminen toisessa talossa. Minä lähtisin siitä lattiasta liikkeelle siellä, kun se oli niin heikossa hapeessa, että ennen kuin se alkaa niin kuin siellä vaikuttaa. No pystytkö lonkalta heittää jonkun kustannusarvion tämän tiilikaton uusimisesta? No kyllä siihen menee siihen touhuun 20 000 niin kuin ihan tosta noin vaan heittää. Että eipä juuri taas enempääkään. Että kyllä kuljetukset on aina tänne, joka arvioitava erikseen. Nyt sitten telineeseen menee tässä. Joo. No me varmaan itse hoidettaisiin se kuljetus sillä tavalla, että tilataan sitten naapurilta jäätiä tai jotain tämmöistä. Mutta... Ja telineet rakennetaan itse ja puretaan mahdollisimman paljon itse. Kylläpä urakkaa tuntuu. Mutta sitten hukkaavan teillekin. Heikki on innokas. Niin on. Vaan pitkät lomat ja ei mitään tekemistä. Aha, no siinä. Eikö vaimo on täällä kuitenkin sen 1,5 kuukautta joka kesä. Ja... Niin se vaimo tekee. Ei, mutta se ottaa mut mukaan. Sä viihdyt paremmin tuolla katolla sitten kuin vaimo. Ei mitään. Niin. Eikö nuo tiilet ole aika kalliita? Kalliita nuo
savitiilet. On ne normaalia kalliimpia tietysti, mutta siinähän on katto ei tupla ole valtavan ikää iso. sitten taas sitten betonitiileen verrattuna tuolla savitiilillä. Mutta sitten joku niinku sen alan firma saisi kyllä olla tekemässä ne aluskatteet. Joo, no, Ihan niinku kirvesmiehet. jos niin kuin pärekatto pois, niin tarkoitat Mutta jos sitä. se rimotuskin uusitaan, niin Joo, osataanko me se? joo, ei se kannattaa ehdottomasti. Sehän on tiilen mukaan vielä tehtäväkin. Että Mutta että siellä se tossa. pärekatto voi säilyä, mutta rimotus tulee sen päreen päälle. niin kuin ennenkin. Siinä on rimotus, mutta se pitää uusia se rimotus. Niin. Mutta että sitten rakennusmiehet varmaan saa sen nopsempaa tehtyä sen, kun meidän sen rimotuksen, kun Todellakin. Sitten se on iso touhu, jos siihen päätys, että pärnänkin ottaisi. Että siinä kun se aluskate on ensin sen verran rimotettavaa irti tuosta vanhasta rakenteesta, että se ei niinku tuo rakenne ihan justiin käy sille. Mutta voihan siihen käyttää sitten tietysti betonitiiliä, pakkosavitiilillä. Niitähän on niitä Wienerbergerin tiiliä vaikka minkälaisia. Onko se kuinka paljon painoeroa? No varmaan se betonitiili vähän paino. Kun savi? Niin. Ei. Eikö? Kyllä se on käytännössä hyvin lähellä. Joo. Joo, mutta kyllä me tarvitaan niin kuin varmasti sinun apua tämmöisessä, kun tämä oli sinun kahvi, mä kaadan tämän tänne viemäriin. No niin. Mutta tämmöisessä varmaan niin kuin auttamisessa siinä, että tämä voidaan purkaa semmoisiin kohtuullisiin projekteihin ja sitten me tietysti joudutaan arvioimaan sitä, että mitkä meidän käsimäärät on milloinkin ja kuinka pitkälle aikavälille tämä pystytään, niin kuin, tätä pystytään tekemään ja sitten on tämä kustannuspuoli, että paljonko, jos tämä 20 000 vaikka tämä tiilikatto tekee ja sitä tukee, pystyykö sitä saamaan 30% siitä vai paljonko se on se? Pystyy saamaan puolet. Mutta sitten käytännössähän sieltä ei saa kuin sen 30 tämmöisiin kohteisiin. Joo. Se on museoviraston just enemmän tämmöisiä suojeluksia ja SR ja S, kun kaavassa on, niin niiden kohdalla sitten justiin eniten sitä rahoitustakin. Jopa 50 sieltä tullut niihin. Joo. Et se on sitten kuitenkin tämmöisellä yhdistyksellä niin iso urakka se yksi kattokin. Niin ja siis onhan se työnä meille iso, että kyllä se kannattaa just pilkkoa tämmöisiä pieniä kokonaisuuksia. Ja ei varmaan joka vuosi voida tehdä sen rahoituksen kannalta, ettei meidän yhdistys ja meidän rahat niinku riitä joka vuosi. Eikä joka toinen. Tätä ei pysty millään tavalla sitten pumppaamaan tuonne seuraavan talojen puolelle. Rupeatte puhumaan seurantalosta. Niin ei vaan, että kun siellä on paljon paremmat avustukset ollut, että on vieläkin. No entä se, jos sieltä museovirastosta joku kävisi täällä ja tähän niinku sen seurauksena tulisi joku kaavanmuutos, että saataisiin se RS-merkintä tai se S? No se kaavanmuutos tietysti on isompi tarkasteltava asia ja siihen menee aika. Ja lopputuloksesta ei ole täyttä varmuutta. Että ehkä ei niinku tämmöistä niinku korjausta varten. Jos teillä olisi niinku tarpeita rakennuspaikkoja varten, lähtee sitä, että tulee niinku tälle maapohjalle esimerkiksi niinku rahoitusta varten pohjaa pitkällä aikavälillä synnyttää niinku sitä korjauspohjaa sitten rahallista, niin ehkä semmoista voi miettiä. Mutta sehän kannattaisi ottaa jalan alle, jos vaan haluaa tietysti sekin asia. No, jos ei se nyt sido mihinkään sitten nykypäivänä. No ei se käytännössä se S ja te olette tehnyt itse käytännössä sitä, kuin mitä se merkki tarkoittaa. Joo. Mutta ennen näissä, kun näitä on tehty, varsinkin kun se Jukka Suominen teki näitä perustusremontteja ja muita, niin hänellä oli niin kuin minun mielestä se mielipide, että sitä museovirastoa ei pidä päästää tänne, koska sitten esimerkiksi niin kyllästetyn puutavaran käyttö on kielletty. Että hän oli enemmän tämmöinen niin sitä mieltä, että tämä täytyy, niin kuin, kun tekee jonkun remontin, niin se täytyy saada kestäväksi se materiaali. Ei, ihan oikea periaatehan sillä on ollut. Se on se kyllästetyn käyttö ollut
ja on varmasti museoviraston puolella jatkuvasti sellainen kiperä kysymys, mutta kun se palahuopakatto. Niin. ELY-keskuksen puolella nämä on pehmeämpi. ELY-keskus on hyväksynyt sitä vihreätä käytettä. Joo, mutta että tässä me nyt ollaan. Aina kun tänne tulee, niin näkee uusia juttuja, mitä olisi kiva tehdä ja pitäisi tehdä. Ja keväisin kun tulee, niin ensimmäisenä katsotaan, että mikä on romahtanut. Onko joku tuntematon käynyt ja onko paikat romahtanut. Niin. Suosittelen ressun käyttöä tuossa katolla siinä, just niissä rontuissa tässä kohti talvella. Että ottakaa kesäksi sitten pois. Varmistaa sitä, jos vaan täällä suinkin näyttäisi siltä, että kuitenkin ei ihan kaikkein pahimmat myrskyt tähän saata. Vai miten se on? Onko täällä? Ei minusta semmoisia kovia myrskyjä, että no muutamat syöksyvirtaukset, mitkä on joskus osunut. No, niitähän on joka puolilla aina. Joo, mutta ei niitä joka vuosi ole täälläkään. Joo. Niin, ehkä se tässä niin kuin isojen selkien keskellä kun ollaan, niin se vähän suojaa semmoiselta ukkosilta, niin semmoisilta ukkosrintamilta. Sitten ne syöksyvirtaukset, ne on niin voimakkaita, että ne vaan pyykkäsee tuommoisen selän yli sitten. Ei välitä siitä. Et tässä se toi katto ja tuolla sitten, kun olette saanut niitä paikkoja auki, niin silloin tulisin käymään ja katsottaisiin se rakenne ja mitä sen kanssa tehtäisiin. Et siellä pitäisi sen verran purkaa, että varmistuttaisiin sitten siitäkin tekotavasta. Joo, eli se ikkunallisen huoneen lattia pitäisi purkaa varmaan. Joo, siellähän oli myöskin siellä keittiön puolella oli tullut alas sitä. Joo. Siellä oli muuten ovella juttu yhdessä kohti siinä ikkunallisessa huoneessa, myös niin kuin ikkunan pielessä oli tullut. Ei se niin kuin mitään syytä näyttänyt olevan, mutta sieltä oli tipahtanut vähän. Just. Mehuako se? Se on mehu, se Käteen on laittaa. mustaherukkamehu. Joo, kiitos. Ihan. Kyllä meillä Viinit on jo juotu. haluatko mieluummin ihan Kyllä tämä nyt on vetistä hommaa. Meillä oli semmoinen superviikonlopun tapainen tässä, justiin selostin, kun tultiin. Vaimo täytti 50 ja tytön muutto ja sitten oli työkäynti ja sitten vielä täällä käynti. Että vauhdikas. niin. Huomenna pääsit töihin lepäämään. Sitten oli mikään se ruokatapahtuma siellä. Niin. Joo. Joo, ne hakemukset löytyy netistä, ne on helppoja täytellä, kun lisäpi niihin aineistoon ja kaikki mahdolliset tämmöiset viittaukset ihme Tahko-Pihkalan kenttiin, niin on niin kuin potkua antavaa aina. Sukuselvitys siihen. No niin. Tässä näiden monen suvun jäsenen juttuja on maakunta-arkistossa, siis niin kuin tallessa. Minkälaisia sukuja tähän muuten nyt liittyy kaiken kaikkiaan? Minkä nimisiä? Siis semmoinen mikä tämä Schwarzberg oli se, silloin se tuomiorovasti tuossa. Eli Mustakalliot nykyisin Suomen. Niin. Joka oli siis valtiopäivämies, joka tämän rakennutti sitten 12 lapselle, niin kuin, tai oliko siinä vaiheessa 10 tai 11, silloin 1900-luvun alussa. Eli niin kuin hän ja sitten hänen lastensa perilliset sitten on niin kuin tässä sukuyhdistyksen osakkaina. Siellä on Maria Schwarzberg taiteilija ja ketä kaikkea siellä nyt sitten onkaan niissä lapsissa. Nuorimainen oli tämmönen se Mustakallion Sakari, joo, joka uudisti suomalaisen syöpähoidon kokonaan, toi ihan sen niin kuin modernin syöpähoidon aikoinaan Suomeen ja niin kuin
sillä puolella ollut hyvin arvostettu. Sitten tässä on tosiaan Tarkko Pihkala oli semmoinen, joka Naitin sukuun ja Paavo Rintala. Paavo Rintala Naitin sukuun. Oli tuolla, viihtyi savusaunalla hyvin. Ja Tikkataulun luona. Ja Tikkataulun luona, kyllä. Tämmöisiä henkilöitä täällä on kuljeskellut. Toiseksi vanhin sitten meni naimisiin silloisen Oulun piispan kanssa, jonka sitten lapsia oikeastaan niin kuin me kolme tässä. Tai jälkeläisiä. Tai siis jälkeläisiä ollaan me kolme. Ja sitten, Ja Jukka myös. niin. Kyllä. Mutta sillä tavalla tämä on kuitenkin voisi niin kuin luulla, että kuopiolaiset olisi tästä paikasta ja tästä suvusta niin kuin kiinnostuneet, mutta ei ne kauheasti ole. Että se Minna Kantti, joka oli se aikalainen, niin siitä ollaan niin paljon enemmän, lyödään rumpua. Mutta ei tämä olekaan semmoinen, tämä yhdistys ei ole niin kuin semmoinen kauhean proaktiivinen julkisuuden kanssa. Että Mikä se tämä yhdistyksen nimi nyt sitten? Murronkävijät ry. Murronkävijät. Ja tämä oikeastaan se yhdistys, montako vuotta se, onko se 60 vuotta vaikka onko se toiminut, mutta se perustettiin sen takia, että kun ne Johanneksen ja Lauran jälkeläiset ja perheet ei enää käynyt täällä aktiivisesti ja se oli vähän niin kuin hajoamassa se toiminta, niin siinä sitten niin kuin perustettiin tämmöinen yhdistys, jotta tämä tulevaisuus näille rakennuksille tulisi turvatuksi. Ja yhdistykselle luovutettiin tämä tontti tästä saareen eteläkärjestä, tai onko tämä eteläkärjestä, joo. Ja sitten niin kuin näitä muita saaria sitten, oliko se siinä vaiheessa, kun ne arvottiin sitten ne omistukset sukuhaaroille? Sitä ennen ne oli niin kuin ollut jakamattomia. Joo. Noista saunoista vielä sen verran, että Oulesjoellahan ei uutta saa, että ne joutuisi tekemään kauemmaksi rannasta, että sikäli kannattaa pitää noita pystyssä vaikka sitten vaan jonain varastosuojana tuotakin savusaunaa joskus, jos ei sitä saakaan korjattua. Joo. Tai sitten jos joskus joku laittaa, mutta että Mites jos tommonen savusauna palaa, niin pystyykö siihen sitten niin perustukselle kuitenkin korjaamaan ikään kuin? ei. Sitten se on mennyt. Yleensä se on 15 metriä se etäisyys siitä keskiveden korkeudesta. Riippuu taas kaavasta, niissä voi olla eri merkintöjä. Kun meillä on tuossa vanhan navetan perustukset, niin joskus ollaan haaveiltu, että saataisiin siitä vähän katettua varastotilaa. Tuskin sillä mitään estettä olisi, jos se vaan on 8 metriä muista rakennuksista. Niin onnistuisi kyllä varmasti varasto rakentaa. Nyt on näissä tietysti on katsottava aina se kaava, että jos siellä on jotain erikoista merkitty näiden pinta-alojen suhteen, mutta kun löytyy perustus, niin se rakennuspaikka on olemassa. Joo. Missä kohti se on ollut se? Meidän huussi on siinä. Se on sen päällä. Niin, se ei olekaan kokonaan purettu, kun huussi on vielä jäljellä. On siinä muutakin kuin perustukset. Ne on ottanut, kun on Kuopiosta lähtenyt keväällä, niin ne on ottanut karjan mukaan. Totta Niin, kai. täällä on ollut tuo talviasukas, niin hänellä on ollut kai lehmä siinä. Just. Joo. Mutta sen ohessa, että me hoidetaan tuo katto, niin meidän pitäisi näitä niin kuin omia projekteja viedä eteenpäin. Se lattian purku ja tuo saunan korjaus. Tämmöiset, että Onko siitä sitten, kun kattoremontti on nyt kallis, mutta sitten taas ne lattian korjaukset on niin kuin huomattavasti edullisempia siihen nähden, niin meidän niin varmaan kannattaa niitä lattioita sitten ihan omalla rahalla korjata. Vai onko sillä merkitystä, miten paljon niitä tukia hakee? No, se on vähän silleen, että se on niin pieni se... sillä tavalla ei ole merkitystä. Se on tuommoisen lattian korjaus, niin kuitenkin jos sieltä jonkun tonnin saa maksaa. Se on siinä. Ei ne ole isoja. Kattoa vartenhan saa ihan yleensä paljon paremmin. Ja sitten semmosia isompia perustuksen korjauksia. Myös kourut kannattaa sitten olla syöksyt laittamassa. Kyllä, joo. Että niihin niitä avustuksia kanssa.
Mutta sitten syöksyjen kohdalla on usein niin, että kun sitä vettä ruvetaan kassaan sillä syöksyllä siihen nurkkaan, niin pitäisi ohjata myös kauemmas. Tai sitten, että se koulu vaan menee tarpeeksi kauaseksi. Se on sillä keinoin hoidettu. Se on itse asiassa kaikkein paras, koska sinne ei ne lehtimassat tartu sitten. Että ainakaan niin paljon. Joo. Ja sitten kun rupeaa tuommoista vaikka hakemaan tukea sille kattoremontille, niin siinä täytyy sitten piirustukset varmaan olla ihan. Että tekotavasta, niin se ei välttämättä ole tarvinnut piirustuksia olla, vaan selostus, joo. miten se käy. Piirustus siinä tapauksessa, että siinä on jotakin kovin erikoista, mutta tämä on aika simppeli-juttu. Joo. Siinä varmaan ne just suurimmat haasteet on tämä paikka ja sitten nuo telineiden rakentaminen. Sitten se paikan mukana ne Niin. kuljetukset, materiaalin kuljetukset. Jos ne kaikki hoitaa itse ja urakointi on ainoastaan se Niin. kattotyö. Niin kuin tuo takka- ja leivinuuni tuli, niin omana työnä tehtiin purkutyöt ja perustusten valut ja tämmöiset. Siinä on vaan haaste just se, että miten se pystyy, kun sitä ei voi oikein niin kuin useiksi vuodeksi jättää sitä purkua vaiheeseen. Ei, korkeintaan lapea kerrallaan, että semmoisen vaiheistuksen voi tehdä. Kestääkö se sitten vaikka, eihän se voi talveen olla pressun alla tuommoinen päre? Ei tavallinen pressu, semmoinen vihreä tai näitä harmaita, vaan pitäisi olla sitten ihan oikein lainapeite tämmöisessä saaressa. Se kestäisi kyllä sitten. Mutta nehän on kalliita lähtee vuokraan pitkiksi aikaa, että siinä ei ole katon tekee sillä hinnalla semmoisella. Että Kauanko semmoisen, sitten jos joku ammattiporukka tulee semmoista tekee, niin kauanko se tekee tuommoista yhtä lapetta? se on parhaimmillaan jotkut Eestin-pojat tekee tuommoisen noin 2,5–3 päivässä. Ei ne sitä sen pitempään tee, kun on teille kerran valmiit. Mutta kyllä me kuitenkin joku sääsuoja tarvitaan, se voi tulla sadekuuro koska tahansa. Juu, täytyy olla aina vihreät ressut valmiina. Niin ne vihreätkin kestää sitten semmoisen viikon siinä. Niin, Joo. tai kesänkin, silloin kun ne eivät lepata rikki, että ne on sen verran hyvin laitettu. Kauankohan meillä menee purkattu? No pidempään, kun niillä menee rakentaa se uusi. No ihan varmasti. mutta Varmaan vähän riippuu siitä, että miten joutuisesti siellä pystyy liikkumaan. Jos siellä on hyvät köydet ja Telineethän voi rakentaa vaikka edellisenä syksynä. Kyllä. se vaan on... Siitä vaan huolehtii, että ei ne lankkutasot heitä sitten seinille vettä, että ne on silleen järkätty. Onko sun ajatus se, että siihen kannattaa rakentaa itse lankusta vai vuokrata putkitelineet? Tässä kun on näin kaltevat nämä paikat, niin kyllähän se niin kuin lankusta on tehtävä. Se on putkitelinellä aika hankala. Tässähän oli niitä, kun tämä on maalattu silloin parikymmentä vuotta sitten, niin ne telineethän on tässä alla varastoituna tänne. Ai jaa. Ne oli niitä, että siinä on niinku tolpat vaan, metsästä haettu tolpat ja Niin. nythän ne on hyvin kuivia. Sitten siellä oli ne, kun on se vilmivaneri niiden kakkosnelosten päällä, niin ne on ollut niinku lankkuina. Joo, kyllä. Ja sillä tavalla ehkä pienemmät telineet tarvitaan katolle, kun maalatessahan on pitänyt olla monella tasolla, mutta nythän se riittää, kun se on tuolla. Et suuri työ tosiaan on se nosto. Sehän tässä onkin, kun ei kone pääse. Sitä aina ajattelee, että pääsee nostaa koneella. Tässä on oikein nostettava tuonne teille. Kyllä siinä on laskettava urakointiaikaa sitten pikkusen enemmän, kun on vietäväkin sinne. No, meitä Siinä on miehiä. talkoomiehiä kantamassa. Sitten jos löytyy. Sellainen pieni kädestä käteen polkku. Niin, Ai niin, että olisi virolaisten lisäksi myös kiinalaisia. Taimaalaisia marjanpoimijoita vuokrataan tänne. niin elämysretkiä Niin. kiinalaisia. Niinhän ne meni Tiille tuonne, kun tehtiin tuota uuden puolen hormiakin. Niin kyllä niitä, siellä oli paljon ihmisiä kantamassa. Mutta ei niitä niin hirveästi. Ei niitä mitenkään siihen määrin katsoa. Onko ne samankokoisia ne uudet tiilet? Joo, ei ne paljon tuosta heitä. Me voidaan tuolta laskea. +5% hukkaa. Niin.
Kai sen voi, kun pinta-alan tietää, niin voi jostakin saada tietoa. Joo, paljonko varmaan siellä- Heti voi lähteä niinku kysyyn kyllä tarjouksia tuommoiselle. Valokuva plus pinta-ala, niin hetihän ne antaa. Mutta se menee sinne Viron suuntaan, mistä ne tarjoukset kannattaa kysyä. No voihan täältäkin kysellä, mutta Ne saa vaan vertailuhinnan, Mm. että kuinka paljon säästää. ei. Ja sillä ei ole niinku tukien kannalta merkitystä. Ei ole ainakaan Että ennen suhtautuu ollut niinku- tämmöisiä niin, merkityksiä. Miten se siellä. sitten se laatu siellä? Onko se ihan yhtä hyvä kuin suomalaisessa tiilissä? Se vaihtelee ihan niin kuin Suomessa. Eli se on arpapeliä. Niin, kyllä se näin menee. Sehän on tuo urakointipuoli silleen täälläkin, että jos ei etukäteen tiedä ja tuonne arpomistahan se on. Eli sit pitäisi tietää joku hyvä merkki, tiilimerkki. Vai? Niin, tai työmiehet ja ilmeisesti sitä ajattelee. Niin että olisi luotettava urakoitsija, mistä olisi jo kokemuksia. Niin, kyllä. Mutta kyllähän niin siellä niitä tiilitehtaita on sit varmaan erilaisia. Ja Niin, tietysti ykkös- ja kakkoslaatu sitä on. tarkoitin että sillä materiaalilla, että olisi niin joku tunnettu kattotiilitehdas Ei siellä Virossa. luottomasti, että sitten voi myöhemmin lähteä hakemaan, kun se ei kestänytkään. Uutta tieltä tilalle. Pitääkö meidän itse hakea ne tiilet Virosta? Kuinka monella on peräkään? Kai se kuuluu siihen pintaan, toimitus tuohon rantaan. Tänne asti ei ole varmaan pyytää toimitusta. Tai ehkä voi pyytää, mutta se voi olla kallis. Siis laivareitti menee tuosta. Joo. Joo. Niin, Jos joku laiva. Niin. Niin. Jos kerran laivalla tuohon pääsi. Mm. Jonkinlaisella hinajatyyppisellä. Onhan se semmoinen lautta, missä on se moto siinä Joo, sehän kävi. kannella. Sehän on hakenut täältä puutavaraa. Niin semmoinenhan voi nostaa ihan pitkälle rannallekin. Niinpä. Tiilipaketti. Saisikohan siihenkin avustusta semmoisen Siirtelyä. tavaran siirtämiseen? Kyllä varmasti voi hyvinkin lähteä yrittää sitä mukaan siihen. Yleensä kaikkea, mitä oikeastaan keksii. Se ei se jäätien tekeminen, sekin maksoi jotakin. Sitä ei menisikö läpi. Ei se niinku suoraan lähtenyt se puutavarakuormaa tuomaan jäätä pitkin lähtenyt suoraan ajamaan, että se halusi käydä auraamassa sitä ensin, että se vahvistuu se jää. Niin, ei kuitenkaan pumpannut vettä sinne. Ei, Joo. ei sinä vuonna ei tarvinnut. Kyllä. Kyllä. Viime Entä talvella. sitten kun tuot vanhan tiilikatteen purkaa, niin onko noilla vanhoilla tiilillä mitään kysyntää jossain rakennusapteekeissa vai? Ei oo, että niitä lojuu kyllä paikat pullollaan noita vanhoja tiilikattoja. Niitä ei ole Ei tarvetta niille säästää. Ei niille oikein ole. Ja että kyllä niin kuin toissijaisessa, jos teillä täällä on käyttö itselle, niin voi semmoiseen, mutta ei kyllä muuta sitten. Ja yleensähän se on palasina. Tuskin sitä kovin varovasti tuolta alas lasketaan. Jos ei muuta. No jos niistä olisi saanut 50 senttiä kappale, niin ehkä me olisi sitten vähän hellemmin. Se. Niin, mutta laiturin jätkeen. Laiturin jatkeeksi oikein hyvä. Jos ei muuta. Kesäkeittiön katoksi. Maantäyttöä, jos tarvii jossakin muualla kuin sinne Niin. alaiturin. Semmosia. Sitten tietysti on olemassa parempiakin rahoitusmuotoja sinällään, jos olisi jotain yritysluontoista toimintaa kehittymässä, että sieltä puolelta ne vaan edellyttää hirveätä paperiluottaa kyllä yleensä ne kaikki semmoiset. Minkälaista onko yritystoimintaa? Jos se kytkeytyy siis siihen yritystoimintaan jolleen luontevasti, että rakennusta käytetään johonkin, niin sittenhän voi lähteä EU-avustuksia käyttämään tämmöisiin korjauksiin. Laura voisi jotain kursseja järjestää täällä. Ilman muuta. Niin tuohan meidän täytyy nyt perustaa yritys. Voihan se yhdistys tehdä liiketoimintaa. Niin. Mut onko se EU-tasolla sitten yhdistyksen harjoittama liiketoiminta? Niin jos se on, onko se mainittu siellä, sitten, että se, on, Ei varmaan. se pitäisi muuttaa sääntöä. Mm.
Aivan. Ei siinä vaiheessa varmaan osattu aavistaa, että tämmöistä Niin, tarvitaan. pörssiyhtiöksi. Kurssitoiminta olisi kyllä yksi mahdollisuus, mitä täällä voisi. Niin, muikkukukkoja ja Mitä on mitä- leiviuuni? Hiljentymisen kursseja sun muita. mitähän on just- joogakursseja. Joo. Hornetti taitaa. Lintu tulee. Se siitä hiljentymisestä. Niin. Sitä täytyy varmaan, se on varmaan semmoinen varteutettava vaihtoehto, että pystytäänkö me, onko yhdistyksessä niin paljon potentiaalia, että se pystyisi rakentamaan tämmöistä yritystoimintaa. Vaatii jo sitoutumista. Niin. Joillakin teillä nyt niitä YT-neuvotteluja on tulossa, että jos te niinku vaihtoehtoista uraa miettii tässä. Niin kuin oli puhetta, niin työtä on, mutta rahoitusta ei. Yhdistyksellä voi hankkia varoja tekemään töitä, talkootöitä. Onhan me jotakin semmoista jossakin vaiheessa hahmoteltu, että voitaisiin tämmöistä jonkunnäköistä elämysmatkailua tähän rakentaa, niin kuin korkeamman luokan elämysmatkailua. Ei kelle tahansa, vaan tilauksesta jollekin suuremmille yrityksille tai tämmöiselle tarjottaisiin tämmöistä kokonaisuutta niin kuin käyttöön, että hankittaisiin sitten kunnolliset ruoanlaitteet tänne ja muut systeemit. Niin. Et sehän silloin, kun se perustettiin se yhdistys, niin se niin kun, toiminta on sitä luontoretkeilyä, kun oli ajatuksena, että jos siihen saisi niin kun, tukea. Mutta koska tämä on suljettu sukuyhdistys, niin ei ikinä ole tullut mitään. Eli kaikki kiinteistöverot ja muut, niin jäsenet sitten jäsenmaksuilla ja muilla maksuilla sitten pitää tätä yllä. Plus mitä nyt lahjoittaa sitten näihin remppoihin. Meillä ei tosiaan niin kuin mitään muuta tulolähdettä ole muuta kuin jäsenten. Ja sitten lisäksi niin tässä ei pystytä niin kuin mitään rahastoja perustamaan ja säästämään näitä remonttikustannuksia varten rahaa, vaan kylmästi vuoden tilikauden lopussa niin katsotaan mitä on viivan alla. Niin just, se on vähän ikävämpi. Silloin täytyisi joku Täytyy tosiaan keksiä niin joku suunnitella muu. tarkkaan, että miten ne rahoitukset toimivat. Niin, joku muu organisointimuoto täytyisi kehittää sitten siihen, kuin se yhdistys. Varmaankin. Niin, ja mitäpä siinä oikeastaan tulee järkevää sitten yhtiö sen jälkeen. Isoja kysymyksiä. Joo. Joo, kyllä Tästä ei on metsää niin paljon pysty jo. Vai liittyykö tähän metsään jossain muulla? siis, ei, yhdistyksellä on tämä saaren. Joo. Ei muuta. Niin just. Että tietysti Tämä on jonkinlainen apina-ansa toisin sanoen, niin kuin yleensä menee nämä asiat. Että... Apina-ansa. Niin. Kalastusmatkailua ja savusauna päälle. Tonnin reisuja. Se olisi hyvä, jos meitä olisi vaikka 1000, niin sitten olisi sitä porukkaa, mutta meitä ei ole. Olisi se raju käyttö, jos olisi joku semmoinen. Niin. Mutta jos tässä nyt on käytännössä noin 100 perhettä mukana, niin käytännössä täällä käy vuodessa sitä yhtä vuosipäivää lukuun ottamatta, niin montako perhettä? 10? Ei niinkään paljon. Alle 10 perhettä käy. Suurin osa käy kerran vuodessa. Onko täällä mitään järjestelyä sen suhteen sitten niin kuin maksujärjestelmää, että suhteessa
käyntimääriin tai... Ei, koska sitä kävijäkuntaa on niin vähän. Ja sitten kun vanhemmat ihmiset ei jaksa käydä, mutta ne kuitenkin haluaa tukea sitä, että ne sitten ottaa jäseneksi. Niin paljonko kaiken kaikkiaan siis porukkaa? Tämä menee niin kuin jääkaappisysteemillä, että niin kuin, tavallaan ne jäseniä on näiden Schwarzbergien jälkeläiset, mutta sitten nykyisin voi myös puolisot liittyä siihen jäseneksi ja sitten se on niin kuin, tavallaan niin kuin jääkaappikohtainen, että ne, jotka käyttää samaa jääkaappia sen jäsenen kanssa, niin on niin kuin siinä mukana, mutta että rekisteröityjä jäseniä on vaan ne sukulaiset, vaikka se koko perhe on siinä mukana toiminnassa. Eli meillä on se 100 jäsentä. Sukulaiset ja sitten ne puolisotkin on voinut liittyä itsenäisesti. Niin. 100. Mm. Mutta sitten niitä aktiivisia on kyllä hyvin vähän. Niitä aktiivisia. Mm. Kyllä. Jotain tarvitsisi tehdä. Ei muuta kuin se yhtiö vaan ja yrittämään. Eikö se tämä elämä nykyään ole silleen, että sanotaan vaan, että yrittämään? Niin. Siinä on tietysti se, että yhtiö aina niin kuin ottaa riskejä ja Niin. kuka ne sitten ne riskit kantaa. Yrittäjä tietysti. Hulluimmat. Mitä jos Tässä ottaisi tapauksessa. kohderyhmäksi nämä japanilaiset tai jotain muuta semmoista? Kyllä. Ihan täysin. Jos ajattelee tämmöistä paikkaa, niin se on hyvinkin heille semmoinen. Tämä on melkein kuin Muuminmaa. Että... Mm. Kyllä. Oheisohjelmaa Muumishow sitten. Vaatii vaan panostusta markkinointiin. Kyllä. Mitä muumipannukakkuja sitä oli tuossa myynnissä? Kyllä. Ei kun naisille esilihat ja miehille lummupinnat. On mikä hyvä. Niin, matkailupuolen rahoituksia sitten. Mm. Niitäkin hankkeitahan riittää. Mutta sitten ehkä siinä, en tiedä onko se niin kuin yritystoiminnan, jos yritystoiminnan motiivi on saada kattoremontti esimerkiksi rahaa, niin se voi vähän olla hakuusussa, että ehkä siinä täytyisi olla niin kuin joku iso... Kyllä se on intohimoinen ihminen löydyttävä, että semmoista lähtee vettämään sitä kautta. Ei sitä tiedä, mitä tuosta nuoresta sukupolvesta nousee, minkälaista intoa sieltä kasvaa. Meitä on toistaiseksi vähän ainut edustaja. Kyllä vissiin Aapo ja Joonatan ja kumppanit käy täällä usein. Osallistuu talkoisiin. Kyllähän se sukupolvi, osa siitä on innokasta, osa vähän. No, siitäpä se on vaan setvittävä tapa. Mm. Se nyt ehkä näistä sun puheista, niin minusta yllättävintä oli se niin kuin tuo uuden puolen lattia, että se on niin hälyttävä. Aina se kun maata koskettaa ja noin kosteita maata. Et siellä on niin kuin ihan suora reitti kasvustolle nyt tällä hetkellä. Että Joo. eihän se tarkoittaisi, kun vaan saisi ne kaikki pois sieltä, mitkä siellä nyt nojaa maahan. Joka tapauksessa sen ihmeellisempää olisi. Joo. Mutta hankala ottaa vaan sitten alakautta, että se on aukkotehtävä lattia. Joo. Kyllä se meiltä onnistuu. Purkaminen onnistuu hyvin. Ollaan hyviä siinä. Apinan raivolla vaan. Kyllä. Rikkominen on aina hieno. Niin, lumirinnasta lähtien pikkupoikana, sehän menee näin pojille. Se on sitä materiaalin testausta. Se on me. Tämä katto nyt ei ollut niin suuri yllätys.
kyse ehkä sitä aikataulusta. Joo. Ja nämäkin maalipinnat, vaikka niissä on nyt on tuommoista elämistä, niin eihän näistä kannata sillä tavoin huolissaan olla, että Joo. ei mitään kauheita vauhtia tarvii niiden kanssa pitää. Mutta tämäkö oli huono maali tähän taloon? No tässä on seassa ihan oikeasti muovisidettä, sidosainetta, kun se tuon verran taipuu, kun tuossa taipuu. Kuka on täällä pikateho? Mä oon ainakin semmosia vanhoja purkkeja tuolla näin. Tämä pikkusen liituntuu enemmän kuin pikateho. Minusta tämä saattaisi olla niin sanottu standöljymaali tyyppinen, että tuonne Vintexin suuntaan niin ja näihin Vin-alakusiin niin viittaisi noin ihan vaan, mutta eihän se selviä niin kuin labrassa, että mikä se just on ollut. Ne kun vuosittain vielä vaihtaa ne reseptit maalitehtaat, että miten halvimmalla saisi semmoiset, että just pysyy seinässä, niin niistä aina tiedä mitä ne on. Vinhaa. Niin se, mitä on peittävä onneksi, että se on hyvä ollut, kun on peittävällä laittu. Tämä nyt sitten uusintamaalaus joskus on pikkasen hankala asia, se kuoriutuu hyvin herkästi se uusi maali pois. Tällä niin pitkään kuin ikinä kannattaa yrittää pysyä. Joo. Pesu olisi nyt. Pesu. Etikkapesu. Niin, se on yksi juttu. Ja no onko tätä pikatehoa nykyään olemassa vielä? Ei Ei, ihan, jos me joudutaan ihan sitä pikatehoa kuin mitä nyt oli aikaisemmin. Ei ole ihan sitä. Se on vähän muuttunut se koostumus. Ei kuulosta yhtään meidän hommalta pikateho. Ei kumpikaan sana. Se on jotain hurttia huumoria, kun on semmoisen maalin valinnut tänne. Ehtii kuivumaan. Tässä lattiassa niin näin katsella äkkiä ajatellen, niin saattaisi olla jopa tässä lattiassa sen tyyppinen maali. Onko teillä tietoa milloin tämä on maalattu? Onko se sama syssyyn maalattu? Joo. Tässä on sama juttu, niin pitäkää niin pitkään kuin vaan. Jos tämän niin kuin jättää alle ja uuden tekee, niin kyllä lähtee heti pahan näköiseksi. Nyt se, joka mies jotain teki, niin jätti hoito-ohjeet, että nyt pitäisi niinku tikulla rapsuttaa nämä raot puhtaaksi ja laittaa jotain bitumin kitin tapasta sinne. Ei yhtään mitään hyötyä, mutta voihan sen tehdä. Ajan kuluksi. Jos Nee. ei satu muuta ole. Kyllähän se vähän silleen on, että kun siihen laittaa, niin se vaan hidastaa loppujen lopuksi sieltä alapuolelta tulevaa kosteutta. Nyt se tuo maali pysyy, kun se tuosta ratkeaman kautta pääsee jotenkin kuivaan. Joo. Se kun on kerran maalattu, niin siinä on aavistus sitä solukkoa auki tuossa muovissa. Toisen kerran kun maalataan, kaikki reiät on kiinni. Ja sen takia se rupeaa sieltä lähteä se toinen kerta irti. Ja nostaa myös tätä pohjaa tästä, tätä maalikerrosta irti samalla. Joo. Se on sitten varmaan se vuosi, kun on se kattoremontti ja telineet olemassa, niin silloin on sitten seinien pesu. Kun telineet on olemassa. Ei me niitä montaa kertaa rakenneta. Kyllä, kyllä. Eiköhän jotenkin tuohon vihreään tuo musta niin sopivasti tuo niin kuin häviää. Niin. Eihän tämä nyt ole. Nämähän pystyy nämä parvekkeet alla olevat. Niin, Helpommin mieluummin pesimään. sitten aloittaa niin kuin ylhäältä alaspäin, jos sieltä jotain valumiakin tulee. Sekö sitten se etikka vesi niin vaurioita sitä maalia? Ei, siitä ei ole pelkoa. Sitten Pitikö se Porakool on semmoinen tietysti, mutta ne on niitä Joo. erilaisia pooriin perustuvia. Sehän kyllä on täydellinen tuote, mutta suvun jatketta estää samalla. Jos Tarvitseeko haluaa se tietysti. etikkapesu niin kuin sitten harjauksen ja huuhtelun vai? Vai onko se vaan? Kyllä se yleensä ottaen aina tietysti pitäisi vedellä myös huuhella, Joo. että lähtisi myöskin sen seassa oleva siinä mitä sitten on niin Ja haju. pois. Niin, no se haihtuu ulkona. Kyllä. Kuinka vahva etikkavesi se pitää olla? Mitä? Kuinka vahva etikkavesi se pitää olla, millä sitä pestään? Nyt kysyt semmoista, minä yhtäkkiä muista, pitäisi katsoa tuolta paperista. Joo. Miten se meni?
Ai niin, mutta etikalla on myös sitä hajunpoisto-ominaisuutta sitten, että jos jossain rupeaa olemaan, niin ei muuta kuin vatin etikkaa ja jättää muutamaksi yöksi. Miten sitten tuo painepesurin käyttö tämmöisessä? Kannattaako sitä käyttää, jos niinku... No se ottaa kyllä maalia irti, että se on Nyt silleen joo, vähän käsipeli. huono. Niin. Se pitäisi niin pehmeästi vaan lutrata sitten se vesi. Että... Painepesurilla saisi kyllä levitettyä sen etikkaveden, Joo, jos pesuainesäiliön kautta sitä. sumutemaisesti. Niin. Kyllä. Mutta yleensä sitä joutuu vähän sen hankaamaan, että kyllä siinä niinku sitä on tehtävä sitten. No kyllä se varmaan sit kannattaa niinku systemaattisesti aloittaa ylhäältä, kun on ne telineet olemassa, että ei nyt niinku tästä ensin kokeilla ja sitten valuteta tuolta ylhäältä. Vai? Kyllä. No eihän se ylhäältä, jos tekee, niin eihän se tähän tilaa paljon. Tämä on vähän niin kuin eri osasto. Mutta kyllä siinä sitä hankaamista riittää. On laitettu näitä kittejä johonkin. Minun mielestä sitä kittiä laitettiin silloin niin kuin kaikki nämä tolppien raut ja kaikki kitattiin. Tää on vähän muovimaista, että mitä tää lie ollut. En osaa sanoa, mutta se voi hyvin kyllä jossakin tallessa. Sitä pellavaöljykittiä tuolla on varastossa paljon, mutta eikö se ole noihin ikkunoihin? Joo. Tää ei oo sitä. Vaikka väri on hyvin lähellä, mutta tässä on notkeutta. Että Se on jotakin silikonen puolesta. kurtsua vaan. Hyvä. Oliko teillä tuosta tuon toisen talon verhauksesta puhetta? Ei, no siitä ei ollut tuolla. Rimavuorosta, Niin. että mitä tekis niinkö? Niin. Ja mikä se aikataulu? Että milloin kannattais vai? Rännit Että ensin. voiko sen niin kuin maalata vai pitääkö se uusia? Ja Melkein pitäisi vilkaista. Siinähän oli aika hyvä paikotelle, mutta siinä on just niin aurinko pahiten polttanut. Niin näytti ainakin, että jossain oli ihan rispaantunut No, se ihan puu. rispaantunut. Että Ei silloin kun se ilmakoulussa. alkaa rispaantua, että se hajoaa, niin totta vaihtaa. Rimmaa vaihtaa. miten se sitten, jos se on niin kuin, kannattaako sitä vaihtaa, jos se on niin kuin alhaalta näkkiintynyt se rima? Vai voiko Se näyttää hullulta usein, kun vaan tuoretta puuta vaihtaa johonkin pätkän. Että kyllä niin kuin kannattaisi sitten niin kuin koko rimaa, kun se nyt ei maksa mitään, sitten aina Joo. vaihtaa kerralla. Punamullallahan tuo sitten muuten hoituu. Harjaus ja punamulta. Joo. Ja punamulta on helppo vaikka keittää porukalla, että se nää ihan ihmeellisiä. Voin antaa ohjeet. Joo, se me tehdään itse. Pistää noidan pataa Niin. porisemaan. Niin. Savusaunan pata otetaan ulos. Mm. Punamullassa on yksi juttu, se on siinä, että siihen pitää pissata, niin sitä tulee hyvää. Ja toinen, että se pitää tehdä silleen, ettei sotke rakennusta kokonaan. Niin. No kyllä siinä ne ikkunapuitteet tulee Niin, sitten, sotkuseksi menee. mutta kyllä nekin uusinta maalausta tarvii. Että Joo, ensin ruiskitaan punamulta ja sitten sivellään valkoista nätin. niin. Kyllä. Sitten sitä värin tummuusastetta voi säätää sillä rautavihterillä, että miten pitkään sitä polttelee siinä kattilassa. Tuossa oli aika vaaleita tavaraa, että se on aika nopeasti tehty ja ilmestetty. Ai niin, sitten joo, sitähän tarvii, jos tulee useampi padallinen, niin saada se sävy pysymään samaan. Tästä pitää jättää aina sitä edellistä, että saa vähän semmoisen liukuman sen vaihteluksi. Niin, Niin. tai sitten tuommoisia 200 litran tynnyriä aina kaadetaan se padallinen, niin loppujen lopuksihan ne on sotkeutunut. Ja sehän voi sen maalin tehdä siinä jo. Niin, suoraan. Niin, tynnyri. Tämä on vaan kosani, että saa vähän tujua sinne alla. Juu.
parisataa litraa siihen menee taloon. Ei mene niin paljon tuohon kuin... Ai niin, onhan se rimalauta. Siihen menee muuten paljon kuin rimalauta. Ja vanha maalipinta ja rosonen. Siinä muuten ei yksi tynnyri riitä. Riippuu tietysti venyttääkö maali. Ei kannata. No sitten on sävylsäädessä vähän tekemistä. 2 satsia pitää tehdä. Pitää Pohjoispuolelle kaksi oma. tehdä ja sekoittaa ne, niin sitten tulee sama sävy. Niin. Niin, ja kyllähän sitä aika lailla tulee, kun kellosta katsoo tosiaan sen keittoajan samaksi. Aika lähelle pääsee. Kun ei kesken seinän vaan vaihdu se väri. Toinen seinä voi olla vähän eri suuri. Niin varjon puolella olla vähän eri sävy, se ei ehkä sitten. Miten se niistä tuista vielä, niin onko ne sillä tavalla, että kun ne haetaan, niin ne on sitten niin kuin sen seuraavan vuoden aikana käytettävä? Vai onko siinä jotakin tämmöistä? No siinä on kyllä pari vuotta aikaa niin kuin käyttää, mutta sitten niin kuin jatkoakinhan niihin voi yrittää, jos jotain tulee. Mutta niin museoviraston puolella sekin on vähän jäykempi juttu. Joo. Siellä pitää periaatteessa lähteä uutta anomustakin helposti tekemään, jos Se jatkuu se aika. mikä remontti nyt vaan olisikin, ja niin se urakoitsija ollaan jo niin kuin kilpailutettu ja valittu, että siellä on ikään kuin tiedossa ne kustannukset vai? Ei. Siellä voi olla ihan puhtaasti tämmöinen etukäteisarvioitu määrä. Ja sehän tulee sitten, pitää maksaa ja sitten kuittia vastaan saa sen avustuksen. Niin pitää olla semmoinen virolainen firma, joka kirjoittaa Vielä kuitinkin. Tai jonkun kuitenkin. No sehän vähän nostaa hintaa kyllä. Toisaalta se voi pidentää takuaikaa. Niin. Mutta että jos sen laskisikin sillä tavalla, että no joo, voiko sen vaikka kattoa ajatellen, niin voiko sen hakea sillä tavalla parivuotisena jo alkuun, että yhtenä kesän tehdään yksi lape ja toisena toinen lape. Ja sitten kun meitä kuitenkin pitää tulla se 70% rahasta, että me voidaan jakaa se kustannus 2 vuodelle. Ei siinä niin kuin minun mielestä ole mitään estettä näin tämmöisiä jakoasioita. Mikä on niin kuin järkevää vaan tehdä. Että kyllä siellä on ennenkin ollut niitä semmoisia, että on korjattu monessa otteessa asioita, että ei se niin kuin ole mitenkään. Ikkunat ja ovien kanssakin ihan venyy monta kertaa monelle vuodelle. Ja sitten siinä on se epävarmuustekijä, jos niitä talvia ajattelee. Että voi olla, että joku talvi ei tule jäitä ollenkaan. Niinpä. Se lienee hyvä peruste lykkäykselle. Ja mikä se on sitten se ELY-keskuksen raha, niin mistä se tulee? Tai mistä Nehän on pikkusen niin taas säätänyt. Rahoja vai? Mitä? Onko ne valtion antamia rahoja? Joo. Et siellä on ollut sitten tämmöisiä EU-rahoiteosuuksia, mutta minun mielestä tällä hetkellä ei ole semmoisia. Sitten on olemassa erilaisia projekteja, jotka virkamiehet ovat kehittäneet eri ympäristöissä on ollut niitä, mutta en tiedä tällä hetkellä täällä tilannetta. Joo. Sitten ovat käyttäneet työllisyysmäärärahoja myös semmoisia. Tällä hetkellä nekin on niin supistettuja, että ei varmasti niitä. Siitähän on juttua lähissä just ollut. Että Niin. Tuntuu vaan jotenkin se, jos sanot siitä työllistämisestä tai työllisyysjutusta, että niin ollut, että Suomessa on työttömänä ihmisiä ja sitten pitää Virosta hakea ne tekemään. niin, tämä on justiin tämmöistä tietysti. Niin, jos olisi työllisyysmääräraha, niin tietysti siellä saattaisi löytyä semmoisiakin tekijöitä, jotka sitten kanssa tekis. Se on vähän silleen. Ja käytännössä sitten mitä pohjoisemmasta olisi se tekijä, niin se yleensä tekee. Sekin toteutuu Suomessa kyllä. Joo.
lappilaiset, kainuulaiset ja vielä tässä Savon ympäristössä niin tekijöitä löytyy, jotka tekee niitäkin hommia niin kuin työllisyysmäärärahojen kautta niin lähtevät töihin. Mutta mennäänpä etelämmäksi, niin se on ihan hirveätä vinkulointia. Joo. Ei sitä tule mitään. Joo. Ja sanoit, että nyt olisi niin kuin niitä rahoja käyttämättä siellä. Tarkoittaako Niin. se Niin on. sitä, että nyt jos niitä anoo, niin milloin ne pitäisi niin kuin sitten käyttää? Nyt heti. No ne pitäisi pystyä käytännössä tilittämään marraskuussa. Se olisi niin nopea juttu, että ne kerkee tehdä nyt. Mutta sä et tiedä, onko niitä Pohjois-Savossa. En. Tällä hetkellä en tiedä Pohjois-Savosta. Niin. Lapissa on ja Kainuussa on, mutta Mitä en me, tiedä tästä. miten me saataisiin niin kuin muutamassa kuukaudessa suunnitelma kasaan ja hakemus kasaan ja tehtyä. Ja rahat kasaan. Minusta se on aika epätoivosta, Kuulostaa jos ei ole valmiina kaikki. Ei kattoa me ei mitään saada, mutta onko meillä mitään muuta sinne. Sillä aikataululla tietysti. Ei tämä maailma siitä mene sen kummemmaksi, että kyllä niitä on ensi vuonnakin taas samalla tavalla palautumassa, jos Joo. niitä ei hakke. Eihän tämä näytä. Ja olisi se niin, että ne on niin kuin syksyllä aina haettava? Vai? Hakuaikahan loppuu, sen nyt taas väärin sanon, lokakuun loppuun. Mutta se tulee lehtiin se ilmoituskin aina, että sehän niin kun ei ihan ole pysynytkään koko ajan samana. Se tulee tuolta Helsingistä aina se sanelee, että milloin se haku alkaa. Joo. Kannattaako meidän hakea tuohon saunan kengittämiseen ollenkaan? Poistaako se mahdollisuuksia saada sitten katolle seuraavana vuonna esimerkiksi? Ei minusta, että semmoisia realistisia niin kuin tämmöisiin tarpeisiin nähden pohjautuvia tarpeita, jos vaan on, niin ei minun mielestä se semmoista poista, että kyllä se niin kuin ihan hyvin onnistuu olla sekin mukana siellä samalla tavalla. Mutta mikä se nyt teille sitten on se vauhti ja tärkeys milläkin asialla. En pitäisi itse tuota savusanoa. No, tarvitaan kuitenkin. Meillähän niin kuin hirret on jo sinne pikkusaunan kengittämiseen, että ei saa kuin rohkeutta tai taitoa vaille aloittaa. Niin, mutta mä mietin, että jos siihen hakee avustusta, niin silloin me voitaisiin saada mestari siihen pariksi päivää heilumaan, niin se helpottaisi vähän sitä kynnystä tehdä sitä. Onko teillä Tiiossa hirrenvaihtajia täällä? Ei. Ai. Joo. Se on tietysti saareen sitten vielä eri juttu, että sen henkistä porukkaa saa liikkeelle. Se muurari oli kyllä täsmälöytö, koska se, mitä se oli 1,5 viikkoa yhtään soittoa, niin asui täällä saaressa, sille laittoi ruuat ja pyöritettiin talkoilla, että se sai kaiken suoraan Eikö se ollut valmiina. 2,5 viikkoa? Jotakin sitä luokkaa. Ja siinä se kävi yhden vuorokauden seuran kotona kanssa. Ilmeisesti yksinäinen mies. Ei ollut perheen. Kuitenkin. Juu. No, onpa erikoista. No, onhan näitä kaukosuhteita olemassa. Ei käynyt edes kylillä. Ei käynyt edes Kyllä nautiskeli vaan, kun oli täysjohdossa täällä ja sai suunnitella vähän niin kuin... Hermolepo on selvästi ollut. Niin, Emännästä. käydä saunassa illalla. Niin. Ja sitten tietysti kun oli meitä apukäsiä, että ei tarvitse niitä ikäviä rutiinihommia tehdä niin kuin tiilivalmistamisia ja muita. Joo. Sai vaan suunnitella ja Se miettiä. oli niin kuin ennen vanhaa muurari olla sitten. Ja laastintekijöitä. Oli sillä oppipoika, jota se ohjasi. Niin kävi sinne Aluksi. avustusta saada. Siitä on 5. Hokaan.
se on sitä jos niin kuin miettii, että miten se prosessi meni, niin eihän me oikeastaan, niin kuin, kun me ei pystytty tietämään milloin me pystytään se tekemään, kun me ei tiedetty kuinka paljon meitä tulee kasaan ja sitten me ei tiedetty milloin me saadaan ne tavarat tänne. Niin. Sitten vasta kun me tiedettiin niin kun saatiin se sovittua, että milloin se on se muurari täällä, milloin hänelle sopii. Edellisenä kesänä tai syksynä sovittiin se, että hän tulee seuraavana toukokuuna tänne, niin sitten me tiedettiin, että meidän on pakko tehdä, missä aikataulussa meidän on pakko niin saada ne valut tehtyä ja tavarat tänne kuljetettua. Sitten tuli niin kuin... Ja kyllä niitä pohjia valettiinkin viimeiseen asti siellä syksyllä. Kyllä. Niin ja vielä silloin keväälläkin tehtiin. 2 viikkoa ennen muurausta tehtiin vielä viimeisiä. Niin se pintavalus. Niin. Et sitten jos tätä ajattelee näin, niin sitten tuommoisen katon hommaaminen, niin siinä täytyy niin kyllä enemmän olla sitä suunnitelmallisuutta ja sitoutumista, että me saadaan se hoidettua. Niin se on silleen pitkäaikainen prosessi, että sitten kun se urakoitsija on löytynyt, niin se täytyy se materiaalitoimitus sopia jo edellisenä talvena. Mahdollisesti, että saadaan se jäitä myöten tänne. Ja jos se jäät kannan, niin sitten siihen pitää joku lotja kehittää. Nyt kyllähän tuommoisen katon laitto tietysti sellainen yksittäinen kirvesmies, jolle ei tarvitse sitä alvia maksaa ja muita kuluja niin kuin yrityksen kautta. Ja sitten joku apumies, niin on sitten toinen vaihtoehto tietysti sleesti, mutta se ei ole sitten urakointia. Se ei ole silleen takuutyötä, mutta että... Eihän tuossa tarvitse sinällään olla, kun se 2 miestä siinä ylhäällä ja sitten sitä tavaran kuskaamista. Pitääkö siinä hakemuksessa eritellä tavallaan, että paljonko me suunnitellaan, että materiaaleihin kuluu ja paljonko menee työkustannuksiin, jos palkataan työvoimaa? Plus sitten siitä omasta työstä myös voi arvion laittaa, että siitäkin sitä avustusta annetaan. Ahaa. Ihan puun kaatoon myöten, jos ajattelee, että hirsiä lähdetään laittaa, niin voi arvioida siitä tietysti puusta hintaa, mutta myös sitä omasta työstä. Kun me kuitteja vastaan maksetaan, niin mikä se kuitti siinä? Se on tämmöinen näin peli siinä kohdassa sitten, että siinä ei kuitteja, siinä katsotaan ELY-keskuksen kohdalla. Okay. Se on arvioitu määrä. Näihin on jollain tapaa nykyään rahoitus tuolta ARAn kautta niin käytännössä ja se on niin kuin pikkusen sitä sotkenut sitä. Mutta on ne kuitenkin olemassa Joo. avustusjärjestelyt. On se sitten kuitenkin tämmöiseen hankkeeseen ryhtyminen, niin täytyyhän meillä olla se koko summa kuitenkin löytyä siinä vaiheessa, kun me itse maksetaan se ensin. Niin, se on näin. Että on siihen silleen vakavasti suhtauduttava ja selvitettävä kaikki. Niin. Lähteekö se sitten liikenteeseen siitä, että meidän pitää laskea materiaalin tarpeet ja arvioida paljonko se urakka tulee kokonaisuudessa maksamaan? Niin, täytyy varmaan pyytää joku alustava tarjous, että meillä on joku lähtökohta sille hinnalle. Kyllä se on niin kuin kaikkein tarkin tietysti lähtötieto. Ja sitten kun saadaan se rahoitus selvitettyä ja meidän niin kuin aikataulut, että koska se toteutuu, niin sitten pyydetään jos te tarkemmat tarjoukset. pankkiin menette, niin täytyy tietysti pankinjohtajalle semmoinen olla niin kuin oikea kustannusarvio joka tapauksessa. Joo, ja se on sitten yhdistyksen lainanotto on sitten hyvin kallista, että
yritykseen, rinnastetaan yrityksiin. Mm. Korot on sitten ihan erilaisia ja riskit kaatuu Niin on. sitten hallituksen jäsenille. Niin. Edelleen tämä remontti, tämä muurausremontti saatiin niin kuin sisäisesti kerättyä vapaaehtoisin lahjoituksin. Joo. Ei tarvinnut mennä siihen. Muistatko Arto, paljonko kustannusarvio tai lopullinen hinta oli noille? 15 000 luokkaa. Niin, että se on samaa luokkaa on sitten tuo katto. Mutta siihen ei laskettu siis mitään meidän töitä. Niin. Muurari ja apulainen ja materiaali. Eikä naapurin talkoapua. Mutta kyllä me nyt toista viikkoa rakennetaan niitä telineitä täällä talkoilla. Ja jos itse puretaan, niin puretaan varmaan 2 viikkoa sitä ja suojataan sitten säältä. Ja jos joudutaan veneellä tuomaan ne kattotiilet, niin me tuodaan niitä kuukausi. Muistan, kun Juhon kanssa tuotiin vähän tiiliä tänne veneellä, niin Joo, siinä ei montaa senttiä jäänyt aallolle, että se olisi Joo, tullut ei. sisään. Me kanssa, muistaakseni Joonatanin kanssa ollaan silleen kuvattu, että se oli niin 2 kerrosta tiiliä siinä. Ei me enempää uskallettu tuoda. Siinä saa kyllä sahata monta kertaa. No, hyvä ettei paniikkia tuu katon kanssa. Sen verran siinä on vielä. Mutta tässäpä tätä. Osaako sitä sitten muuta sanoakaan enää? No paljon olet sanonut. Paljon on. Kiitos siellä. Ota kahvia siitä.